Tervetuloa tutustumiskierrokselle Kankaanpään A-kotiin. Kankaanpään A-koti on toiminut täällä luonnonkauniissa maisemissa jo 70 vuoden ajan. Asiakkaiden tukena meillä on täällä aivan valtavan kokenut ja osaava ammattilaisten joukko. Jokainen asiakas kohdataan meillä yksilönä, jokaisella on omat muutostarpeet. Jokaisen kanssa tehdään yksilöllistä työskentelyä omaohjaajan kanssa. Mutta tärkeää on myös se, että työskennellään ryhmissä. Erilaiset ryhmät, tunnetaitoryhmät, teemaryhmät, tehtäväryhmät kuuluvat aivan oleellisena osana meidän yhteisölliseen kuntoutukseen. Työ meillä pohjautuu moniammatilliseen työskentelyyn. Meillä on tietysti sairaanhoitajia, sosionomeja, lähihoitajia, sosiaalityöntekijöitä ja lääkärin vastaanotto kerran viikossa. Meillä on mahdollisuus käydä uimahallissa, meillä on oma kuntosali, hienot lenkkeilymaastot ja monta muuta mahdollisuutta pitää huolta myös omasta fyysisestä terveydestä. Ja ihan yksi tärkeimmistä asioista on se, että meillähän on täällä aivan todella hyvää ruokaa. Yksilökuntoutuksessa yksilöllisyys näkyy ASTA-menetelmässä, jossa asiakas itse suunnittelee, toteuttaa ja arvioi omaa kuntoutuksensa kulkua viikoittain. Se, että asiakas saadaan tekemään töitä toipujana kotona, vaatii myös arjenhallinnan ja taloudenhallinnan opettelua. Etuusohjaaja tapaa jokaisen asiakkaan. Meillä A-kodilla nähdään tarkoituksenmukaisena olla avopalveluiden tukena. On se riippuvuuden muoto mikä tahansa, niin A-koti auttaa. A-kodin perhekuntoutuksessa yhdistyy sekä riippuvuuskuntoutus että perhekuntoutus. Meillä on perheelle oma rivitalo, mistä jokainen perhe saa oman asunnon kuntoutuksensa ajaksi. Vanhemmuuden ja perheen vuorovaikutussuhteiden tueksi on käytössä erilaisia perhetyön menetelmiä, MIM-vuorovaikutushavainnointia ja hoiva- ja leikityöskentelyä. Mä voitelen jalkasi sun. Ja miten meille tänne sitten tullaan? Tänne meille Kankaanpään A-kodille saavutaan päihdekuntoutukseen useimmiten hyvinvointialueiden maksusitoumuksella. Lähetteen saa sieltä oman kotipaikkakunnan mielenterveys- ja päihdepalveluista. Ja siellä myös arvioidaan mahdollisesti vieroitushoidon tarve. Ja päihdekuntoutuksen kannattaa aina tulla sellaisessa tilanteessa, jossa akuutti päihdekierre on jo saatu katkaistua. Hyvinvointialueiden lisäksi meidän yhteistyökumppaneita on työterveyshuollot, rikosseuraamuslaitos ja joissakin tilanteissa asiakkaat voivat hakeutua meille myös ihan omalla kustannuksellaan. Tervetuloa meille!